Moi! Yleensä kirjallinen viestintä on ihan riittävää, mutta ajateltiin Kannalla nyt kokeilla tällaista lähestymistapaa. Eli tehtiin teille video meidän aiheista. Hypätäänpä suoraan asiaan. Viimeisten parin vuoden aikana olemme nähneet suuren määrän teknologiainvestointien häviämistä. Tämän on katsottu johtuvan taloudellista epävarmuudesta, korkojen noususta, työn siirtymistä tekoälylle ja sodista. Jotkut pitää sitä myös covid-pandemian jälkeisen investointipuumin hidastumisena ja markkinoiden korjaantumisena sen seurauksena. Tämä ei ole johtanut ainoastaan massiivisiin irtisanomisiin Yhdysvalloissa, vaan myös yrityksistä, jotka etsivät menojensa optimointia. Sekoittaakseen asiaa entisestään, alan veteraanit kuten DHH ovat julkistaneet, kuinka heidän yrityksensä siirtyy pois pilvestä. Pilvipalveluiden kustannukset ovat olleet ensisijainen syy. Tämä ja muut vastaavat tarinat pilvipalveluiden kustannuksen noususta ovat saaneet yritykset kyseenalaistamaan myös pilvipalveluihin käyttämänsä menot. Vaikka useimmat yritykset eivät uskalla siirtyä kokonaan pois pilvestä, he harkitsevat, pitäisikö heidän käyttää siihen yhtä paljon rahaa. Julkisen pilven taloudelliset kustannukset ovat oma haasteensa ja vaikutukset ympäristömme puolestaan toinen. Kuvassa on tilastoa ja ennuste globaalista datan tallennusmääristä. Kehitys on eksponentiaalinen ja AI todennäköisesti kiihdyttää tätä entisestään. Arvioiden mukaan ICT-ratkaisut kuluttavat noin 4–10% vuosittain tuotetusta sähköstä. Voisimmeko jotenkin pienentää pilven taloudellisia kustannuksia sekä vähentää kuormitusta, joka luontoon kohdistuu? Tästä päästäänkin aiheeseeni. FinOps keskittyy pilven kustannusoptimointiin, GreenOps puolestaan pilven energiakulutuksen optimointiin. Ja miten nämä liittyvät toisiinsa? Ennen kuin aloitetaan, meidän täytyy kysyä, miksi tällä kaikella on väliä? Digitaalinen maailma kasvaa AI:n myötä ja samaten energian tarve, elektroniikkajäte sekä tarpeeton data. Maailma täyttyy nyt fyysisestä ja digitaalisesta jätteistä. Meidän täytyy demystifioida pilvi ja paljastaa meidän kaikkien kulutustottumukset. Ympäristöön on vaikutuksia. Nimi on Tuomo Niemelä ja olen yksi Kantokomponen perustajista. Mieleltäni olen filosofi, jolla on softadevaajan tausta, vahvat perustukset DevOpsista, erikoistuminen pilven parissa ja tavoite kestävämpään maailmaan. Ennen Kantoa opiskelin tietojenkäsittelytiedettä Helsingin yliopistossa, työskentelin softadevaajana muun muassa integraatioiden ja turvasektorin parissa. Tämän jälkeen halusin tehdä jotain muuta ja päädyin pilven äärelle. Olen suunnitellut, rakentanut ja ylläpitänyt pilvi-infraa. Ja viime vuosina olen keskittynyt enemmän serverless-teknologioihin, erityisesti event-pohjaisiin arkkitehtuureihin. Tällä hetkellä kannon myötä erikoistumista FinOpsiin, GreenOpsiin, vihreään koodiin ja suorituskykyyn. Tätä yhdistelmää me kutsutaan Green Leaniksi. Tässä esityksen aiheet. Käydään ensin läpi FinOps lyhyesti haasteineen ja sama GreenOpsin kanssa. Tarkastellaan yhteneväisyydet ja jotain ratkaisuja, jonka jälkeen tarkastellaan kriittisesti. Tehdään vielä lopuksi yhteenveto. Kerrataan nopeasti, mitä on FinOps ja tarkastellaan sen haasteita. FinOps pähkinänkuoressa on business-arvon maksimointia. 1. Se on yhteistyötä yli tiimirajojen. Tuotekehitys, talous, hankinta ja johto keskustelevat pilvikuluista yhdessä. Tämä on tutun kuulosta toimintaa ja Agile, DevOps, SRE ynnä muista menetelmistä. 2. Siihen kuuluu omistajuus pilvikuluista. Kehitystiimit päättävät teknologioista, joten heidän kuuluu vastata myös kustannuksista. Ei vapautta ilman vastuuta. 3. Meillä on lähes reaaliaikainen kuluseuranta. Nopea palaute ohjaa jatkuvaan optimointiin. Ilman näkyvyyttä meillä on vain arvauksia. 4. Arvoa ohjaavat päätökset. Optimointi vain, jos se tuottaa liiketoiminnalle todellisia hyötyjä. Tämä on mielestäni ehkä se vaikein osuus. 5. Hyödynnetään muuttuvia kustannuksia. Ostetaan kapasiteettia tarpeen mukaan, ei etukäteen.
Pilvessä ei tarvitse sitoutua rautaan perinteisen tapaan, kuten omassa konesalissa. 6. FinOps-tiimi tukemassa. Tiimi auttaa organisaatio hallitsemaan, jakamaan tietoa ja neuvottelemaan hinnat. Tämä riippuu toki organisaatiosta. Keskeisintä tässä on kuitenkin ehkä se, että pilveen liittyvät sopimukset olisi jotenkin keskitetysti. Sitten haasteista. Miksi kustannusten optimointi on vaikeaa? Tässä on esimerkkitilanne. Pilvikonsolin etusivulla näemme, että tammikuussa pilvilaskumme oli 3 miljoonaa euroa. Helmikuussa pilvilaskumme oli 2,7 miljoonaa euroa. Tämä tarkoittaa, että säästimme 300 000 euroa, mikä on 10%. No onnistuttiinko me? Mitä mieltä oot? Entäs tässä tapauksessa? Säästöjä jo 20%. Vastaus on, että emme tiedä. Tiedämme, mitä maksamme, mutta meillä ei ole näkyvyyttä siihen, mitä saamme vastineeksi pilvipalveluiden käytöstä. Jos tulemat olisivat suuruusluokkaa suuremmat, niin tämä vähennys ei ehkä tekisi suurta eroa. Toisaalta, jos tulot olisivat pienemmät kuin pilvilasku, niin voi olla, että emme säästäneet tarpeeksi rahaa. Tätä on vaikea ymmärtää suuremmissa yrityksissä, kun on monia tiimejä, osastoja ja tuotteita. Sekään ei myöskään auta, että pilvi antaa meille mahdollisuuden käyttää sitä rajattomasti. On hyvin harvinaista nähdä minkälaisia kulutusrajoja, saati sitten kuluhälyjä. Ostopäätöksen tekee insinööri ja jossain tapauksessa päätös annetaan automaation tehtäväksi. Tämä on kuitenkin järkevää, koska todennäköisesti pidät pilvipalveluiden kustannuksen noususta enemmän kuin palvelukatkoista. Mutta se tarkoittaa myös sitä, että kustannusten nousua ei välttämättä huomaa helposti. En myöskään usko, että kukaan on motivoitunut, kun käsket heitä leikkaamaan kustannuksia. Yleensä se tarkoittaa, että ajat on kovia, eikä meillä voi olla mukavia asioita. Meidän on esimerkiksi heikennettävä ohjelmistojen toimittamiseen käyttämiemme työkalujen laatua. Ja miksi välittäisit rahan säästämisestä työntekijänä? Koska loppujen lopuksi useimmissa tapauksissa mikään siitä ei kuitenkaan ole sinun rahasi. Joten jos haluat saada kollegasi auttamaan, todennäköisesti kohtaat melko paljon tyhjiä katseita. Katsotaan nopeasti, mitä GreenOpsiin sisältyy ja tarkastellaan sen haasteita. GreenOps on pähkinänkuoressa luonnonvarojen säästöä ja siihen liittyy 1. Energiatehokkuus, eli vähemmän energiaa ja sama tai enemmän työtä. Optimoidaan softa ja laite. 2. Resurssien hallinta, kierrätetään laitteet, minimoidaan hukka ja hyödynnetään vanhaa kapasiteettia. 3. Kestävä hankinta, valitaan toimittajat, jotka käyttävät uusiutuvaa energiaa ja ovat läpinäkyviä päästöissään. Seuraavana haasteista. Miten kestävyys voisi olla luonnollinen osa kokonaisuutta, eikä jotain ylimääräistä? Arkkitehtuurissa on otettava huomioon jo nyt useita vaatimuksia. Lisäämällä jälleen uusi dimensio, asiat monimutkaistuvat lisää. Tämä on ikään kuin trade-offien trade-offia. Nyt joudutaan haastamaan oletuksia siitä, mitä optimaalinen tarkoittaa, mutta samalla sovitetaan ohjelmisto yhteen todellisten fyysisten rajojen kanssa. EU-CSRD on keppi ja porkkana samassa paketissa. Tämä on EUn tuleva yritysten kestävän kehityksen raportointidirektiivi, joka velvoittaa yritykset ottamaan käyttöön energiatehokkaita käytäntöjä. Tämä tarkoittaa, että yrityksillä, jotka ovat ottaneet käyttöön GreenOps-käytäntöjä, on kilpailuetu niihin nähden, jotka eivät ole ottaneet niitä käyttöön, koska ne todennäköisemmin valitaan toimittajiksi suuremmille yrityksille. Mutta jotta voidaan raportoida, pitää voida mitata. Ja jotta voidaan parantaa, pitää voida mitata. Haasteena on kuitenkin valmiiden mittaustyökalujen keskeneräisyys tai reaaliaikaisuuden puute. Esimerkiksi AWS Customer Carbon Footprint Toolin osalta data tulee kuukausien viiveellä, jopa 3 kuukauden päästä. On hankala reagoida muutoksiin ja ei ole helppoa yhdistää kuluneisiin kvartaaleihin. Datan resoluutio on todella pieni. Kuukauden aikana voi tapahtua isosti muutoksia puolin ja toisin päästöjen suhteen, eli päästöpiikit voivat tasaantua käppyröissä.
Scope 1 mittaa päästöjä, jotka syntyvät organisaation, esimerkiksi AWS:n, oman toiminnan seurauksena, esim. diesel-datakeskuksissa. Scope 2 mittaa epäsuoria päästöjä, jotka syntyvät organisaation, esim. AWS:n ostaman energiatuotannosta. Scope 3 mittaa varsinaista asiakkaan päästöä, joka syntyy käyttämällä kapasiteettia. Ja jos tästä halutaan reaaliaikaista kautta päivittäistä tietoa, on todennäköisesti käytettävä kolmannen osapuolen työkaluja. Haasteena on se, että raha monesti ratkaisee. Perinteinen markkinatalous ohjaa usein päätöksiä. Valitaan taloudellinen kestävän sijaan. Tämän takia erilaisten kannustimien luonti on tärkeää. Loppupeleissä kyseessä on arvovalinta. Entä voisimmeko valita molemmat? Taloudellisuuden ja kestävyyden. Käydään seuraavaksi hieman läpi FinOpsin ja GreenOpsin yhteneväisyyksiä sekä listataan jotain ratkaisuja ja näkökulmia. Katsotaan ensin yleisellä tasolla. Vähemmän tietokoneita tarkoittaa parempaa kestävyyttä ja enemmän rahaa. Eli optimoimalla laskentaa tarvitsemme vähemmän laskentaresursseja. Tämä parantaa kestävyyttä, mutta hyödyttää meitä myös taloudellisesti. Tämän saavuttamiseksi voimme hyödyntää FinOpsin periaatteita GreenOpsissa, kuten lähes reaaliaikaisia raportteja ja resurssin käytön asettamista liiketoiminnan kontekstiin. Nyt meillä on taloudellinen insentiivi tukena, mutta katsotaan mitä muuta tämä tarkoittaa. Yksikkötalous on käsite, jota voimme soveltaa molempiin menetelmiin. Tai oikeastaan tämä on suotavaa. Pohjimmiltaan tämä tarkoittaa, kuinka paljon voittoa pilvipalveluihin investoiminen tuottaa. Karkeimmillaan tasolla se näkyy yrityksesi tuloslaskelmassa. Kuinka paljon pilveen käytettiin verrattuna siihen, kuinka paljon palveluasi myytiin. Parannettu versio pystyy arvioimaan, kuinka paljon asiakkaan ylläpitäminen palvelussasi tai asiakastapahtuman hoitaminen maksaa. Kun optimoit pilvikuormitustasi, yksikkökustannuksien pitäisi laskea ja yksikkövoittojen kasvaa. Käyttämällä yksikkötaloutta voit alkaa ymmärtää, kuinka paljon arvoa on jokaisessa kustannusoptimointialoitteessa. Samat resurssit, samat tagit, mutta eri kysymykset. Paljonko maksaa, paljonko kuormittaa. Tehdäksemme resurssit näkyviksi eri tiimeille jyvitystä varten, resurssitagit auttavat molemmissa menetelmissä. Näin mittaus ja omistajuus saadaan aikaiseksi. Mittauksen on nyt käytössä yhteisiä mittayksiköitä, esim. Virtuaalinen prosessointitunti. Näitä voidaan hyödyntää myöhemmässä vaiheessa raportoinnin prosessointia. Saadaksemme Scope 3 näkyvyyttä voimme luoda säännöllisen kustannus- ja käyttöraportin tarpeen mukaan. Esimerkkinä AWS Kur tuottaa raportin S3-bukettiin, joka voidaan edelleen toimittaa kolmannen osapuolen palveluihin. Tässä kysymyksiä, mitä voimme kysellä sekä FinOpsin että GreenOpsin näkökulmasta. Tarvitaanko näin paljon kapasiteettia tai dataa? Usein prosessoimme, tallennamme ja siirrämme dataa vain varmuuden vuoksi. Hyvä nyrkkisääntö on prosessoida mahdollisimman vähän ja uudelleen hyödyntää laskentatuloksia mahdollisimman paljon. Onko arkkitehtuuri riittävän kevyt ja tarkoituksenmukainen? Ylimitoitetut järjestelmät kuluttavat enemmän sähköä ja maksavat enemmän. Entä olisiko isommalle arkkitehtuurimuutokselle sittenkin tarvetta? Skaalaus, 247 palvelut ja nopeat vastaukset maksavat myös energiaa. Jos kaikki on aina päällä ja valmiudessa, sähköä kuluu, kysy, tarvitseeko olla. Tässä vielä joitain huomioitavia asioita kummastakin kulmasta. Redundantti infra ja mittaamaton telemetria voivat kasvattaa päästöjä moninkertaisiksi. 3 aktiivista kopiota palveluista ei aina tarkoita kolminkertaisesti arvoa. On tärkeää, että kyseenalaistaan perinteisiä pilvitarjoajien suosituksia. Ne hyötyvät käytöstä. Mitä ei mitata, ei optimoida, mutta kaikkea ei tarvitse mitata. Telemetria itsessään kuluttaa resursseja, kaikki mittaaminen ei ole ilmaista. Entä voisimmeko pakata dataa jotenkin? Lopuksi muistijälki. Eli miksi tietyt valinnat tehtiin? Jälkikäteen on hyvä tietää, miksi valittiin kallis lisenssi tai tietty arkkitehtuuri. Muuten virheet toistuvat. Esimerkiksi kalliimpi lisenssi voi poikia säästöjä jossain muualla.
Sitten ehkä se vaikein asia, eli milloin säästö on sen arvoista. Esimerkiksi milloin kustannusoptimointiin käytetty insinöörityö on maksanut itsensä takaisin. Jos säästät 2 euroa ja käytät siihen insinöörityötä 1 tunnin, lopputulos on negatiivinen. FinOpsin ROI arvioidaan rahassa, GreenOpsin ei aina. Mutta tämä ei tarkoita, etteikö ROIta olisi. Hiilidioksidisäästöt nyt voivat tarkoittaa vähemmän säätelyä myöhemmin, parempaa ESG-uskottavuutta ja arvoa, joka ei pala budjetin mukana. Ennen toimintaa käytä Napkin Math-laskentaa priorisointiin. Nopea, karkea arvio riittää usein erottamaan aidon potentiaalin turhasta hienosäädöstä. Esimerkiksi oletetaan, että käytät virtuaalikoneita x86-arkkitehtuurilla ja tiedät, että ARM64 on halvempi. Sinun pitäisi sitten laskea, mikä olisi ARM64 siirtymisen säästövaikutus, kun kaikki virtuaalikoneet siirtyvät, tai esimerkiksi kun 70% niistä siirtyy. Jos mahdollista, sinun tulisi myös arvioida, kuinka paljon vaivaa optimoinnin toteuttaminen vaatii, tai ainakin kuinka monen tiimin kanssa sinun on koordinoitava muutoksia. Budjetti ja säästö näkyväksi tiimeille, sekä euroina että hiilidioksidina. Budjetti tarvitaan antamaan konteksti säästöille. Hiilibudjetti vaatii nollatason baseline-mittauksen. Jos tiimit eivät näe vaikutuksiaan, ne eivät myöskään välitä niistä. Tärkeintä näissä on kuitenkin muistaa kumuloituva säästö. Ei niinkään mitä säästettiin kuukaudessa, kun optimointi tehtiin, vaan mitä tullaan säästämään seuraavan 12 kuukauden aikana. Tai kääntäen, mitä tämä kustantaa meille, mitä myöhempään optimointia lykätään. Tässä vielä muutama vinkki rakentamisen tueksi. Lisää sisäinen hiilihinta ja CO2e per request samaan dashboardiin kuin kustannukset. Päästö muuttuu näkyväksi, kun se esitetään samalla rivillä kuin eurot. Valitse alue infralle tietoisesti sähkön profiilin mukaan. Esim. Kaikki AWS-regionat eivät ole yhtä puhtaita. Valinnalla on vaikutus, vaikka hinta olisi sama. Priorisoi työkuormia, jotka vaikuttavat oikeasti. Kaiken ei tarvitse olla vihreä, eli valitse kriittisimmät palvelut, joissa vaikutus on suuri. Ohjelmistokehittäjät, järjestelmäylläpitäjät, finanssipuoli, tuotehallinta, hankintaorganisaatio ja johto katsovat pilveä eri kulmista, ja niin se pitääkin. Näiden näkökulmien yhteensovittaminen on vaikeaa, mutta välttämätöntä. Yhteinen kieli on yhteinen päätösvalta. Päästöt, kustannus ja riski pitää pystyä tuomaan samaan keskusteluun. GreenOps pitää ujuttaa DevOpsin kylkeen, ei rakentaa erillistä kuplaa. Jos päästömittarit elävät irrallisessa Excelissä, niitä ei huomioida päivittäisessä työssä. Automaatiota ja olemassa olevaa toteutusta on hyödynnettävä. Kyse ei lopulta ole yksittäisen ihmisen tekemistä säästöistä, vaan siitä, että koko organisaatio muuntautuu tekemään astetta parempia valintoja. Tehdään seuraavaksi kriittistä tarkastelua. Kustannukset ovat hyvä indikaattori kestävyydestä. Tarkastellaan tätä väittämää hieman tarkemmin. Aikaisemmassa osuudessa käsiteltiin FinOpsin ja GreenOpsin yhtäläisyyksiä. On kuitenkin sokeaa luottaa pelkästään euromäärään, jos tarkastellaan kestävyyttä. Kontekstilla on väliä. Tarkastellaan esimerkiksi seuraavaa skenaariota, eli siirretään työkuorma edullisimmalle regionalle. Tutkimusten mukaan edullisempi regiona saattaa olla hiili-intensiivisempi. Esimerkiksi Ohio versus Pariisi, jossa on paljon ydinvoimaa tarjolla. Pahimmillaan myös viive voi kasvaa, mikäli siirretään työkuorma kauemmaksi loppukäyttäjästä. Lisäksi tästä aiheutuu ylimääräinen operointikustannus ja riskit. Entä mitä tapahtuu, kun liian moni toimija siirtää yllättäen työkuormansa samaan regioonaan? Voi käydä niin, että uusiutuvaa energiaa ei olekaan riittävästi saatavilla. Tärkeämpää on päättää sopiva regiona alkuperäisessä suunnitteluvaiheessa. Säästösuunnitelmat, eli niin sanotut savings plans, saattavat vääristää laskentaa. Esimerkiksi 66% hintasäästö, mutta energiankulutus ei tipu verrattuna on-demand-hintaan. AWS Graviton prosessoreiden kustannus ja energiatehokkuus eivät ole yksi yhteen. Vain noin 20% edullisempi kuin vastaava EC2-instanssi, mutta noin 60% energiatehokkaampi. Lisäksi palveluntarjoaja ei välttämättä laske palveluidensa hintaa, vaikka heidän energiatehokkuutensa paranee.
Lopuksi ehkä se kiusallisen ilmiö. Jevosin paradoksin mukaan tehokkuus lisää kokonaiskysyntää alkuperäistä käyttöastetta korkeammalle. Esimerkiksi jos haluamme vähentää pilvikustannuksia, on mahdollista, että asiakas käyttää ylimääräisen rahaa muihin pilviresursseihin. Siitä huolimatta näemme, että meidän on jatkettava optimointia, ainakin hukkaan heitetyn laskennan poistamiseksi. Heidän lopuksi nopea yhteenveto. Yleisesti voisi todeta, että organisaatiot, joissa FinOps on otettu vakavasti, omaavat hyvät lähtökohdat myös GreenOps tekemiseen. Kustannus ei ole hiilidioksidipäästö, mutta usein suunta on sama, eli usein, mutta ei aina. Siksi molempia pitää mitata erikseen. Tee näkymättömästä näkyvää, mittarit, muistijäljet, keskustelu. Asiat, joista ei puhuta äänen, eivät parane itsestään. Kaikkea ei voi eikä pidä optimoida, mutta osa kannattaa ja sen voi todistaa. Kysymys ei ole siitä, tehdäänkö GreenOpsia vai tehdäänkö se viisaasti. Hukan poistolla on kaksinkertainen hyöty. Instanssien oikea koko, käyttämättömien ympäristöjen siivoaminen ja SaaS-lisenssitasojen pienentäminen vähentävät sekä euroja että watteja. Kustannustiedot ovat edelleen nopein tapa havaita tämä hukka. Tagitys, kustannus- ja käyttöraportit, joihin tekijät ja ylläpitäjät jo luottavat, voidaan hyödyntää hiilidioksiditiedon luomiseen. Voidaan myös hyödyntää olemassa olevia FinOps-näkyviä ja tuoda hiilidioksiditiedot eurojen rinnalle. Luonnon resurssikulutuksen optimoiminen ja ratkaiseminen ei ole välttämättä se helpoin juttu, mutta ehkä se on yksi tärkeimmistä. Niin kauan kuin joudumme rakentamaan uutta, emme voi kutsua itseämme 100% vihreiksi. Jevosin paradoksi on todellisuutta. Kannon motiivina on merkityksellisyys ja tarkoituksen tunteen luominen meille. Sen sijaan, että keskittyisimme vain rahaan perustuvaan voittoon, tunnustamme luonnon konkreettisen arvon. Emme voi elää ilman sitä. Tämän vuoksi lahjoitamme, tai pitäisikö sanoa, kierrätämme 10% voitoistamme takaisin luontoon. Kiitos. Ja kiitos, kun seurasit loppuun asti. Jos aihe alkoi kiinnostaa, niin käy lukemassa meidän blogipostauksia seuraavaksi. Nähdään!